Ruusuvuori. Ja nyt on 3 perättäistä ottelupalloa. Riittääkö nyt? Riittääkö nyt Tommi Paul? 0-40. Tietysti tämäkin äkkiä käynyt. Nyt minä en puhu mistään lentolipuista enää ikinä yhtään mitään. Se oli tyhmin mahdollinen kommentti. Ruusuvuorella 3 ottelupalloa. Tommi Paulin syötössä. Ja sillä se tulee, on se kova poika Ruusuvuori, herran jestas. Hatut pois päästä näiden kavereiden edessä, aivan uskomatonta.